Tänään kerromme juuri paljastuneesta jättiläismäisestä pontsihuijauksesta. Kaksi helsinkiläistä nuorta miestä huijasi 10 vuoden aikana 1 000 000 euroa. Tässä raporttimme aiheesta. Kukaan haastatelluista ei halunnut esiintyä omalla nimellään. Siis 10 vuotta tehty keikkaa ja ei ole vielä rahoja näkynyt. Ilmeisesti jotain verokortin kanssa ongelmia. Näin mä kuulun. Joku sanoo, et raha on kaiken pahan alku ja juuri. Mut sille ei ollu rahaa, keneltä sen kuulin. Otin baarin ison vanhempien neuvoista. Tarkka jo markoista, mut eurotti ne euroista. Se on täällä välttämätön, et saa ees välttämätmätön. Toisille riittää vähän, joillekin sietämätön. Kun ei saa dössässä 5 huntistrikki. Toisen tippi on toisen pikavippi. Ostetaan elämiin, myydään unelmiin. Kaikki on kaupan, kunhan hinnasta sovitaan. Make it rain, et tulee ihmisistä selämiin. Sunnista pätkään ei liiku ilman provikaa. Formula kuskista pullojen kerääjään. Kuka arvottaa kummankin elämää? Tonnei miljoonii, miljoonii tonnei. Ne sanoo, ettei paksi tuo onnee, mut kaikki haluu. Miljoona, miljoona, miljoona euroa. Juoksua, juoksua perässä rikkauteen. Miljoona, miljoona, miljoona euroa. Niin, mun levy piti ilmestyä jo 2003 ja mä oon tässä 6 vuotta odottanut. En kaipaa rikkauksia, mä haluun toimeentuloa. Yhden vakaan virran emolta pikku puro. On sanonut euroille ei, mut ei oo enää varaa. Kai nyt mäkin haluun sitä oma kotitalon rahaa. Viiva alle jäädään, yli voittaa alijäämän. Onneks mä sitten jos sekoittanut meikäläisen päätä. Luottotiedot kunnos, asuntolaina kelpaa. Kummallinen tunne haluta olla pankille velkaa. Painaa harteilla, kyse perustarpeista. Ketkä määrää raha, arvo määrää täällä kaikesta. Mitä lohkeekaan omaisuudessa tohkeissaan. Niin ne pitää meidän totteessaan. Sen takia erotaan ja kositaan. Ja soditaan kavereiden välitilaa, siihen se on omiaan. Puhe mistä puhte, se on jatkuvasti tapetil ja tehnyt monesta kaheli, vaikka se on vaan paperi. Miljoona, miljoona, miljoona euroa. Juoksua, juoksua perässä rikkauteen. Miljoona, miljoona, miljoona. Ne lupas aikoinaan mulle 300% royaltit, mutta ei ole rahoja kuulunut. Rikasta rahaa, harmaat rahaa, perheeltä perittyä vanhaa rahaa. Nopeeta rahaa, heti haihtuva rahaa, rehellisellä työllä ansaittua rahaa. Kerjäläisen kupin koita jaksaa rahaa, sitä ihan sama mitä näiden maksaa rahaa. Käteistä rahaa, kaiken näköistä rahaa, kuminauha nippu jätesäkeissä rahaa. Meillä on kaikki hyvin tavallaan, pankis vähän varalla, mut ne pahimmat sillä alalla tekee lamat tahallaan. Kaikille riittäis kyllä, mut ei voi järjestyä. Likasta vettä, mut rahat sentään on pestynä. Toivon hartaasti mulle sopivasti, pelimerkki tarkasti mun ja läheisten parhaaksi. Sortuu parhaatkin, saa pettyä vaan karvasti. Mikä perustuu ahneuteen, kaatuu pankin varmasti. Miljoona, miljoona, miljoona euroa. Juoksua, juoksua perässä rikkauteen. Miljoona, miljoona, miljoona euroa. Ostaa kaiken paitsi todellisen onnen. Mä allekirjoitin just levysopimuksen jätkien kanssa ja mä oon kyllä tähän luottavaisen mieli. Kyllä tää hyväksi vielä muuttuu. Pääepäilyt ovat poistuneet Suomesta. Viimeiset havainnot ovat Thaimaasta.